Roni, tarkasti nyt kädet ylällä. Roni, tarkasti. Kädet ylällä vaan. Suojii tulee. Noin, hyvä. Kädet ylös vaan. Ei oo mitään hätää. Ja pois sieltä, sivulle. No niin, Roni, siitä niin. Noin. Ja pois sieltä. Sivulle, Roni, enempi. Sivulle enempi, Roni. Blokkaa käsi alas sieltä. Käännä! Sisua, Roni! Sisua, kädet ylällä! Jaksaa, jaksaa! Jaksaa, Roni! Jaksaa, Roni, nyt loppuun asti. Vedä henke. Kädet ylällä vaan. Liike sivulle, sivulle liike sivulle. Roni, tsemppaa! Noin justiin! Tsemppaa, Roni, vaan nytte! Irti ja oma! Roni, nyt tsemppaa! Noin! Tsemppaa! Taistele loppuun asti! Taistele loppuun asti! Taistele loppuun asti nytte! Kunnon lyönnit sinne! Ja pois sieltä, hyvä osuma! Jaksaa, Roni! Pois siitä niin ja komat! Roppa mukaan! Roni! No. Roni, se on kans väsynyt, tsemppaa nytte! Viimeinen minuutti aina mennä nytte! Roni, tsemppaa! Ei oo voimaa jo. Ei oo päässyt reenaamaan vuoden tauolla, niin suoraan SM. Ei jaksa. Kolmas.